Joo, se on vappuyliopistoyhtiö tässä ja vedin näitä no, niin tässä oli nyt se 4-5 kappaletta, niin tässä on niinku Kajonette, Jalopeno, Habanero, oliko 2 kappaletta. Sitten Nakajolokia on vissiin tuo viimeinen, en tiedä onko, mutta niin nyt on semmonen ihan ok puolta, että ja mä oon pitänyt tostakin toisesta niinku, oliko sinne 4 kanssa vai 5, niin nuo on kyllä tulisempia kuin nämä, mutta nämäkin on kyllä ihan Habanero löytyy ja niin sitä saa testata kaikki, jotka haluaa tulisia niin ja haluaa tätä kapasiteettia lisää, niin suosittelen. Nyt on niin semmoinen ihan kiva polte, ei niin liian paha polte, mutta semmoinen sopiva polte, just kun on syönyt muutaman noita, että se vaatii sitä treenausta, että kun vedät noita vaikka 2 päivässä vedät vaikka 2, niin sitten se alkaa se kapasiteetti syntymään, että ei tässä muuta. Kiitos, moi.